Mikäs se tässä on? Iso päkitsi. Joo, ketelle saapui vihdoin viimein. Meni siinä reilu, suunnilleen 2 viikkoakin meni aika. Joo, ei muuta kuin pakettia avaamaan. Hyvin on pakattu. Saisi olla melkein rautakanki, että saa tämän pahvilaatikon sai auki. Mut joo, siellä se on. Täällä tämä on. Pikkuhiljaa. Pyörä on saatu jo laatikosta ulos ja tilpet höörit, tarakkaa ja akkuja, jotain sälää. Kyllä tässä 1-2 tuntia saattaa mennä ennen kuin tää on ajovalmiina. No niin, osat on jo saatu irti ja suurin piirtein sitten alkaa kasaus. Mitäs näistä löytyy? Tässä on varmaan akkuja. Tossa on laturia. Laturi. Takavilkkua. Takavaloa. Katot, siellähän tuli vaijerilukkokin näköjään mukana. Ja tässä on polkimet. Työkaluja. Mikäs toi on? Joku pumppu tuli ja hyvä setti. Joo, tällaista. Joo, laitoin akun lataukseen. On täällä melkein on täys, mutta ladataan nyt ihan täyteen ennen käyttöä. Älkää ikinä ostako sähköpyörää, mikä ei ole valmiiksi kasattu. Ei mennyt ihan niinku römsössä niinku arvelin. Hirveetä poljaamista näin nakkisormille. Eihän se nyt olisi kasattuna, mutta siinä on yksi pieni ongelma. Menee tuo takarenkaan kummi heti vaihtoon. Sinne kun laittaa ilmaa, mutta ei pysy ulkokummi päällä. Eli se pullahtaa sieltä pois. Eli tuo kummi on saatana liian löysä tai jotain. Sinne ei saa tarpeeksi ilmaa. Tällaisia nämä on vähän nämä kiinavehkeet. En tiedä, että seturen kanssa pysyy ihan hyvin tuo ilma. En ymmärrä. Täällä on ihan reilusti ilmaa. Eikä ole pullahtanut yhtään, mutta tää ei pysy. Tää on... Onko joku paska vanha kummi tai löysä? Tää ei meinaa pysyä vanteella tää ulkokummi. En tiedä, täytyy hakea varmaan Tokmanilta tää. Uusi kummia kokeilla sillä, jos pelittää. Jos ei pelitä, niin sitten se on informoitava ostoliikkeeseen, mitä tehdään. Lähettääkö ne sieltä uuden pyörän vai mitä tehdään? Muuten kaikki pelaa. Ja hyvän kokoinen pyörä on kyllä meikäläiselle. Tämä runko on just hyvä. Lepposa ajoasento ja kaikkea. Kun saadaan tuo rengas vaan pysymään paikallaan, niin ei muuta kuin koeajolle. Kaikki muut pitäisi toimia. Sen verran testasin. Tämä ei mennyt ihan putkeen, mutta katsotaan, mitenkä homma etenee. Näihin kuviin.